Tänään meillä on täällä haastateltavana Saskenin pääantennisuunnittelija Aki. Tervetuloa. Kiitos. Kerrotko vähän itsestäsi, työnkuvasta ja minkälaista on olla Saskenilla antennisuunnittelijana? Joo, eli mun nimi on Aki Mylmäki. Olen 46-vuotias insinööri Kaustiselta. Olen toiminut 23 vuotta Sasken Finlandin antennisuunnittelijana ja kerin tänä aikana suunnitella monenlaisia antenneita. Aloitin antennisuunnitteluuraani aikoinaan matkapuhelinantenneista ja sen jälkeen on tullut suunniteltua monennäköisiä antenneja aina RFID-antenneista isoihin antenniryhmiin, joita käytetään satelliittikommunikaatiossa. Kerrotko, mitä Sasken tekee antennisuunnittelun tiimoilta? No, me tarjoamme antennisuunnittelun kokonaisvaltaista osaamista aina konseptoinnista, testauksen ja optimointiin. Me kehitämme asiakkaille räätälöityjä ratkaisuja erilaisiin laitteisiin, muun muassa matkapuhelimiin, IoT-laitteisiin ja satelliittiverkkoihin. Mikä tyypillisesti on ongelmana, kun asiakas ottaa meihin yhteyttä? Joo, eli kaikista tyypillisin ongelma on se, että asiakkaalla on idea laitteesta, mikä meidän pitäisi suunnitella. Ja toinen mahdollisuus on, että heillä on jokin olemassa oleva laite, mihin he haluaisivat jonkinlaisia päivityksiä. Eli päivityksiä voidaan tehdä esimerkiksi siinä tapauksessa, jos halutaan uusia ominaisuuksia laitteelle, esimerkiksi päivittää 4G-modeemi 5G-modeemiin. Tai sitten voi olla myös tilanteita, että asiakkaan laitteissa on vanhoja komponentteja, mitä ei enää ole saatavilla, ja ne pitää päivittää sitten uusiin. Ja kolmas tilanne on oikeastaan se, että asiakas on huomannut omassa laitteessa jotain vikaa, eli se ei toimi heidän toivomallansa tavalla, jolloin me ruvetaan sitten etsimään sitä vikaa sitä laitteesta. Millaisina ongelmina huono antennin toiminta näkyy sille asiakkaalle? No, kaikista yleisin ongelma varmaan on se, että laitteen kuuluvuus on huono. Eli yhteys pätkii, saattaa olla paljon virrankulutusta, mikä taas vaikuttaa batterin käyttöaikaan. Ne on ehkä ne yleisimmät antenniin liittyvät ongelmat. Miten tällaisia ongelmia lähdetään sitten purkamaan? No, ihan aluksi käydään läpi asiakkaan konsepti, miten tuote on alun perin rakennettu, että onko siellä ihan juuripohjaisia ongelmia. Ja sen jälkeen lähdetään mittaamaan laitetta ja nähdään se suorituskyky. Ja sen jälkeen koitetaan tehdä parannuksia ja ehdotetaan näitä parannuksia asiakkaalle, että voitaisiko näillä parannuksilla mennä. Ja siitä se vuorokeskustelu asiakkaan kanssa sitten lähtee. Entä uutta laitetta suunnitellessa, niin miten projekti etenee? Joo, eli kaikki lähtee oikeastaan niin laitteen määrittelystä. Asiakkaalla on jonkunlainen vaatimuslista laitteelle. Ja sitten tämä vaatimuslista käydään asiakkaan kanssa läpi ja tutkitaan, että onko siellä semmoisia vaatimuksia, mitkä ei välttämättä ole mahdollista täyttää. Eli tämä vaatimuslista läpikäynti on aika tärkeä vaihe, koska pitää päästä asiakkaan kanssa yhteisymmärryksen loppulaitteen toiminnasta. Ja sitten vaatimuslistan läpikäynnin jälkeen on oikeastaan se laitteen konseptointi, eli ruvetaan mekaniikka ja HV-tiimin kanssa yhdessä konseptoimaan sitä laitetta. Tämä on oikeastaan projekti ehkä tärkein vaihe, että saadaan semmoinen konsepti, että jokainen osa-alue on balanssissa ja kaikki toimii niin kuin pitää. Ja sen jälkeen alkaa sitten tämä suunnitteluosuus konseptoinnin jälkeen, missä tehdään tarkempi suunnittelu. Ja tässä käytetään simulaattoria ja prototyyppien rakennusta apuna. Ja sitten tehdään tämmöinen koetuotanto. Ja koetuotannon jälkeen tehdään laitteelle mittaukset ja verifioidaan tulokset. Tarvittaessa tehdään
hienoa säätöä ja tehdään uusi bildi. Ja tarvittaessa voidaan antaa myös tuotannon tukea, jotta tuote saadaan massatuotantoon jouhevasti. Tarvittaessa voidaan tehdä myös tuotannon testerit, joilla voidaan taata laitteiden laatu, jotka tulee tuotannosta ulos. Eli jokainen laite, joka tuotantolinjalta tulee, on 100% testattu ja se täyttää asiakkaan vaatimukset. Mitä lisäarvoa Sasken tuo verrattuna muihin toimijoihin? Joo, eli meillähän on pitkä kokemus langattomien laitteiden suunnittelusta vuosikymmenien takaa ja meillä voidaan tehdä kokonaispakettina koko laitteen suunnittelu. Meillä on käytännössä saman katon alla koko HV-suunnittelu, aina mekaniikasta, antennista ja elektroniikkasuunnitteluun. Ja tämä mahdollistaa sen, että tuotekehitysprosessi on joustava ja pysyy aikatauluissansa. Ja se on ehkä se suurin etu, mikä meillä on moneen kilpailijaan nähden. Mikä tekee antennien kehittämisestä haastavaa? Antennien suunnittelusta tekee haastavaa oikeastaan sama asia kuin kaikissa elektroniikkasuunnittelussa. Eli teknologia menee jatkuvasti eteenpäin, antennien määrä kasvaa valtavasti laitteissa ja niiden pitää toimia myös hyvin yhteen. Ja jatkuvasti mennään korkeammille taajuuksille, joka aiheuttaa myös omat haasteensa suunnitteluun. Mitä haasteita antennisuunnittelussa nämä korkeat taajuudet aiheuttavat? Varmaan kaikista suurin ongelma on isot ilmatievaimennukset. Eli mitä korkeammalle taajuudelle mennään, ilmatievaimennus kasvaa, mikä aiheuttaa sitten haasteita myös antennisuunnitteluun ja antennirakenteisiin. Eli monesti joudutaan käyttämään suuntaavia antenneita. Nykypäivänä käytetään elektrodisesti keilaavia antenneja korkeilla taajuuksilla. Ja tuotannon mielessä tuotannon toleranssit on erittäin tarkkoja, koska pienikin muutos antennin rakenteessa vaikuttaa antennin suorituskykyyn. Ja materiaalipuolella materiaalitarkkuudet, materiaalien suorituskyvyt, nämä kaikki vaikuttaa antennin loppusuorituskykyyn. Miten simulaatiota ja prototyyppejä hyödynnetään? No, simulaattori ja sitten prototyypit on ehkä ne kaikista tärkeimmät työkalut, kun tehdään konseptointia. Eli niiden avulla saadaan konsepti, voidaan arvioida tuotteen lopullinen suorituskyky jo hyvissä ajoin. Ja tämä säästää valtavasti kustannuksia loppusuunnitteluvaiheessa. Voidaan vähentää koetuotantopildejä ja myös suunnitteluprosessi nopeutuu näiden ansiosta. Miten tämä suunnitteluprosessi on muuttunut vuosien varrella? No, aikoinaan kun mä aloitin suunnittelu, oli ainoastaan kupariteippiä ja skalpeli, millä ruvettiin sitten veistelemään semmoisia antennimalleja. Nykypäivänä simulaattorilla on hyvin helppo ottaa 3D-mallit mekaniikka suunnittelijalta ja suunnitella siihen antenni. Sen jälkeen voidaan tehdä 3D-malleista antenniprototyypit ja se on kyllä nopeutanut valtavasti antennikehitystä.